juttu. Juurikin hieman tällaista hälyä on ollut Koskesta. Miellyttävämpää. Karlo Kramsu on aikanaan kirjoittanut runnon nimeltä Kosken partaalla, joka on sopivan lyhyt tässä esitettäväksi. Ja hyvin voin ottaa vaikka tämän vuotisen Raiteiden yönkin motoksi. Kosken partaalla. Illalla kerran mielin murheisin. Mä Kosken partahalla katselin, kuinka aallot, yhä uudet, voimakkaina, toistensa kanssa kilpailivat aina. Niin voimakkaasti huminansa soi, kuin vapaahitten ääni yksin voi. Riemuiten kulkivat ne polkuansa, ja sanat nää mä kuulin pauhussansa. Eteenpäin käyvät lapset Vellamon, ei estä heitä käsikohtalon. Ei kadota se koskaan onneansa, ken vangita ei anna sieluansa. Kuin me, te ihmislapset riemuiten, eteenpäin kulkisitte onnehen, jos voimanne te kerran tuntisitte ja kahlehitta käydä tohtisitte. Näin.